Nyt puhutaan EU:n elvytyspaketista, josta perustuslakivaliokunta teki eilen päätöksen. Kuinka paljon rahaa me työnnetään Eurooppaan? Siitä puhutaan nyt. Nyt puhutaan taloudesta. Nyt puhutaan taloudesta ja rahasta. Muista katsoa. Jallis lisää rahaa. Saat varmasti rahalle vastinetta. Elvytyspaketti, jossa Suomi maksaa 6,6 miljardia ja saa vähän yli 2 miljardia. Mä otan esimerkin. Italia saa lainaa ja avustuksia 200 miljardia. Tästä ne panee 1,3 miljardia avaruusteknologian tutkimiseen. Tämä ei ole oikein. Suomi saa 2,4 miljardia. Meidän pitää selvitä siitä. Tämä kilpailukyky myös heikkenee, kun muut pystyy satsaamaan samaan teollisuusalaan enemmän kuin me. Ja se on iso ongelma, kilpailukyvyn heikkeneminen. Suomi jää paitsioon. Nämä etelän maat, jotka on menossa konkurssiin, joilla on huono talous, jos ne ei saisi näitä elvytyspaketteja, niin ne ei pysty selviämään tästä asiasta. Mutta miksi meidän pitää maksaa? Onko meillä muka niin hyvä talous, että meidän pitää olla nettomaksajia 4 miljardia? Ei todellakaan ole. Tämä on mun mielestä just se asia, joka on väärin. Nyt perustuslakivaliokunta päätti, että 2/3 enemmistöllä se pitää hyväksyä eduskunnassa, joka tarkoittaa sitä, että hallituksen äänet ei enää riitä. No sitten vaaditaan opposition ääniä. Kokoomus päätti eilen, että ne äänestää tyhjää. Miten voi äänestää tyhjää näin tärkeässä asiassa? Mulle tuli semmoinen kommentti, että eduskunnan remontissa olisi pitänyt kaivaa pois se tyhjää nappi. Koska sillä ei tee mitään. Ei kansanedustajia ole valittu sinne äänestämään tyhjää näin tärkeissä asioissa. Mä ymmärrän, että sä äänestät tyhjää jossain pikkujutuissa, mutta näin tärkeissä asioissa sä äänestät tyhjää. Miten se on yleensä mahdollista, että puolue komentaa kaikki äänestämään tyhjää? Kokoomus löytää tämän edestään, se on ihan varma. Mutta koko tämä asia on niin, että jos me jäätäisiin pois tästä elpymispaketista, joka on huonosti mun mielestä neuvoteltu, siinä on huonot ehdot. Mä en ala käymään läpi kaikki niitä. Meillä on vakuuksia siellä. Pääministeri on puhunut tarkkarajaisuudesta. Ei siellä ole mitään tarkkarajaisuutta. Onko siellä oikeusvaltioperiaatetta? No Unkari ja Puola tekee kuitenkin mitä niitä huvittaa. Ei siellä ole mitään oikeusvaltioperiaatetta. Onko siellä ainutkertaisuutta? No ei ole ainutkertaisuutta. Nyt jo puhutaan toisesta paketista ja Italian pääministeri Draghi puuhaa jo toista pakettia. Tässä ei ole mitään tolkkua. Saako EU ottaa lainaa? Siitäkin on ollut perus. Kun mentiin EU:hun, niin sanottiin, että ei EU saa ottaa omaa lainaa. Nyt on yhtäkkiä käännetty se laki niin, että saadaan ottaa omaa lainaa. Ei tämäkään voi olla oikein. Tämä homma on ihan sekaisin. Totta kai me tarvitaan EU:ta. Siitä ei ole epäilystäkään. Me tarvitaan se, kun korot pysyy alhaalla, me pystytään tekemään kauppaa. Mutta miksi me ei voida pysyttäytyä siinä? Miksi meidän pitää näitä lainoja alkaa? Ja miksi meidän pitää maksaa muille, kun me ollaan ihan liemessä muutenkin näiden lainojen omien velkaantumisen takia? Tämä on nurinkurinen tilanne. Ja jos me jäädään pois tuosta elpymispaketista, niin ei EU siihen kaadu. Sen mä takaan. Tai jos me halutaan neuvotella se uusiksi, niin ei varmaan kaadu. Ei EU kaadu, eikä paketti kaadu. Tällä on peloteltu, että Suomi ei voi jäädä pois. Se on niin huonosti neuvoteltu. Siinä on niin huonot ehdot Suomelle, että minä tulen äänestämään tätä pakettia vastaan, vaikka mä oon EU-myönteinen. Ja vaikka mun mielestä Suomen pitää kuulua EU:hun. Siitä mä en koskaan äänestäisi, että Suomen pitäisi liittyä pois EU:sta, vaan mä äänestän tästä paketista. Se on amatöörimäisesti neuvoteltu ja huonosti tehty. Ja siksi olen sitä vastaan. No miten tässä käy, jos tässä lipsutaan? Jos 12 kansanedustajaa kokoomuksesta äänestääkin ei, niin tämä paketti kaatuu. Jos siellä on joku keskustalainen, kun äänestää ei, yhteensä tarvitaan 12. Nyt on jo 2 ilmoittanut. Keskustassa on joku, kun äänestää vastaan. Tämä on vähän kiikun kaakun tämä homma. Meneekö tämä läpi eduskunnassa vai ei? Se me nähdään. Toukokuun tokalla viikolla on arvioitu, että tämä äänestys on. Suurin osa suomalaisista haluaisi kaataa tämän paketin. Sen verran on tullut viestiä tuohon
meiliosoitteeseen.